No hei, kasvan metristä 1,5 metriä korkeaksi. Olen tiheä ja ohut versoinen. Lehteni ovat kapeat, soikeat ja pehmeän karvaiset. Lehden laitat ovat terävähampaisia. Kukitoni on edellisvuoden verson päällä oleva sarja, jossa on pieniä valkoisia kukkia runsaasti. Kyllä, olen hyvin suosittu lajike. Käyn koristepensaana yksin tai laajoina pensasryhminä. Olen erittäin talven kestävä. Kestän alasleikkaamisen keväällä ennen silmujen puhkeamista noin 15 senttimetrin tapeeksi. Uudet versoni lähtevät terhakkaasti kasvuun. Kun olen juurtunut kunnolla, sen jälkeen en ole erityisen janoinen. En ole kiireinen, kiitos itsellesi.